Hei, Elias täällä. Giller ei tullut puhumaan haastattelusta, koska hän sanoi tekevänsä sen, kun saatte Red Axe Ystys hänen sotoviimikyykytä tilaajalleen, joka tapauksessa tässä voit kysyä, miksi jätit Gillerin kuolemaan paperimaailmaan? No jos näkisit, mitä hän tekee kulissien takana, tekisit samoin. Tuo kaveri on älyttömän älykäs, mikä tekee hänestä pelottavan. Hän tietää kaiken minusta, enkä voi tehdä asialle mitään. Hänen uhkansa on kaiken kattava. Olen kiitollinen, että hän ei perseestä paha kaveri, joka tappaa huvikseen. Saatat kysyä, onko hän ateisti? Ei, hän ei ole. Mitä? Luulet jokaisen tiedemiehen olevan ateisti? Se tarkoittaa periaatteessa, että jokainen koira on poika. Hän on kristitty. Hän ei halveksi mitään uskontoa. Tarkoitan, että hän on ystävä buddhimonkin kanssa. Voitteko arvata, kuka munkki on? No sen jotkut eivät ehkä tunne häntä tai jotkut tuntevat, mutta voisin välittää vähemmän. Mutta joskus ihmettelen, onko se todella sen arvoista? Kaikki tämä. Kannattaako edes yrittää olla parempi? Saatat kysyä, mutta minulla on toivoa, vaikka haluaisit tehdä itsemurhan. Muista, että aina on joku, joka välittää sinusta. Se voi olla äitisi, ystäväsi, koirasi, jopa kärpänen, joka jatkuvasti ärsyttää sinua. Asia on siinä, että älä anna periksi vain siksi, että epäonnistuit. Ole onnellinen, koska jotkut ihmiset eivät edes yritä päästä eroon nopeasti. Joka tapauksessa kaikki tämä masentava paska teki tästä pimeyden. Haluatko tietää tosiasian? Tiesitkö, että wyvern ja lohikäärme eivät ole sama asia? Wyvernillä oli vain 2 jalkaa ja 2 siipeä, kun taas lohikäärmeellä oli 4 jalkaa ja 2 siipeä. Ja siellä on myös Drake. Ei se, joka puhuu alaikäisille. Lohikäärme. Lohikäärme on lohikäärme ilman siipiä. Mikä on erittäin tyhmää, koska siinä on koko pointti. Jos katsoisit, miten koulutat lohikäärmettäsi, tietäisit, että realistisesti lohikäärmeet olisivat wyverneja tosielämässä. Katson joskus, mitä Giller tekee. Kerran näin hänen lyövän paskaa Slendermanista. Juoksin huoneeseeni piiloutuen, koska... Jätkäsen vitun Slenderman, tiedätkö kuinka voimakas hän on? Kun hän potkaisi hänen perseeseensä, tulin hänen luokseen ja kysyin, veli, miksi? Sin hajoit Slendermania. Ja hän sanoi vain, Elias, tiedän sinun olevan vitun pillua, mutta se ei tarkoita, että voisit vain kuvitella OCään ja kertoa ihmisille, että se voi voittaa Gokun. Sen jälkeen hän vei ruumiin laboratorioonsa. Teoriani on, että hän käyttää sitä tee siitä vahva perse android. Joka tapauksessa minun pitäisi lopettaa tämä, ennen kuin Giller näkee, mitä sanoin sinulle.